Möyry möyry, tänään me katsotaan mun vähän tätä skootteria, ja koska tää on nyt se, millä mä ajan enemmän, koska detsistä on bensat loppu. Tällä hetkellä mä oon nyt ajanut tällä, mä sain tän vähän aikaa sitten ilmaisiksi. Tää mikään huono on, vaikka mä tiedän, että tosi moni mun kanavallani vihaa skoottereita, mutta tää on perkeleen hyvä ajaa. Ja siinä kaikki siis toimii, valot sun muut. Voitais oikeastaan tehdä soundcheckikin nyt tässä, eli kamera tuohon. Toivottavasti mulla on avaimet. On mulla avaimet. Siellä virtalukkoa. Sitten tälleen, ykkösel käynti. No ei ehkä ykkösel, mutta seuraava. Ja tietysti se kamera putoaa siitä. Joo, tämä on sitten tuohon kaavamassa. Tää soundcheck on vakio skootteri. Se ei mitkään hyvät soundcheckit oo, mutta lupa se äsken. Ei, se ei nyt taas ollut lähtöä.